tässä ja nyt, kun elämä Suomen kenellä myös juuri nyt aurinko paistaa takanani, elämme kevään viime hetkiä, on toukokuu pikkuhiljaa. Luulisi, että ei kaulaliinaa paljon tarvi Suomen kesässä. Näin luulisi. Typerä. Täytyy elää tässä ja nyt. Täällä on pakkasta 2 astetta ja Kennedy on suojannut kultakurkkunsa. Näin elän tässä joka sekunnin murto-osankin. Kyllä. Eilinen oli huominen. Hän tietää, onko se myös Kennedyn